Aurinkoista tammikuun puolta väliä. Hyvää päivää. Se on täällä Tapio T. Terve, moro hei. Tänään programmissa yksivaiheisasioita. Nimittäin vaihdetaan Genesis Day One Singulaan vaihdetta. 7 vuotta tuo pyörä mulla nyt on ollut. Alkuperäinen välitys oli 4216, jonka sitten vuoden käytön jälkeen vaihdoin 4222. Se on ollut nyt siis 6 vuotta. Ihan täysin kuluneet on sitten voimasiirro-osat, mukaan lukien eturatas, takaratas kuin ketjukin. Sitten tuossa tänään aamulla, kun ei ole vielä varmaan tässä vaiheessa vuottanut kevätruuhkat alkanut pyöräliikkeessä, kävin viemässä pyöräni sinne ja samalla kun jarrua vähän säädetään, takajarrussa on ollut pientä ongelmaa, niin oli sitten mielessä, että mä kysyin, sattuuko löytymään sopivia varaosia. Se, että hän löytyikin. Laitetaan uusi kampisarja, jossa on 42 eturatas. Sitten laitetaan 18 piikkinen sinne taakse. Se on aika lähellä sitä alkuperäistä. Paljon puhuttu taianomainen lukema 4222 on ollut tosi rento. Juuri hyvä semmosen 20 ajeluun, rentoon menoon. Ja vaikka pyörä on täys pakattu, niin tavara on kulkenut pyörän päällä aivan kevyesti. Se on muuten pyöräilijä patsas. Tämän nimi on muistaakseni Kohtaamisia. Hieno teos. Mutta nyt kun se voimansiirto tuli tiensä päähän, on tässä vähän aikaa kytenyt fiilis, että pitäisikö palata enempi takaisin sinne alkuperäiseen. Sillä kireällä välityksellä on kyllä tehty jotakin legendaarisia reissuja, kuten esimerkiksi Helsinki Velotour vuonna 2018 pitkä matka. Runtattu väkisin sillä kireällä vaihteella ne ylämäet, hirviät krampit, kramppisirkus. Ehkä tässä on kuitenkin sen verran noita pitkiä matkoja ja muita ollut sitten niiden vuosien jälkeen, että on ymmärtänyt sen, että kenenkään jalat ja polvet ei päivääkään nuorun näissä touhuissa. Eli on luottoa siihen, että sillä tulevalla kireämmällä välityksellä tasaisella jaloissa riittää potkua ja ruutia siihen, että pyörä kulkee. Ja sitten välillä kantapään kauttakin hankittua kokemusperäistä ymmärrystä siitä, että kun on kireä vaihde eikä ole mikään pro-kuski, niin on ihan oikein jalkautua joissakin mäissä. Kyllä tuo Sinkula on tässä vuosien aikana lunastanut oman vakiopaikkansa meikäläisen pyöräkalustossa. 4 kovaa välinettä: Ralehki, Marin Larkspur hybridi, Genesis Day One ja Focus Whistler maastopyörä. Kuinka jatkuu tämä vlogi? Mä alun pitäen tässä mietin, että haluan siksi aloittaa tästä tämmöisen pienen videoblogijutun, koska tänään paistaa aurinko ja tämä aurinkoinen sää suorastaan huutaa tämmöstä yksivaihteispyöräaiheisen vlogin pitämistä. Nyt haen sen pyörän tuolta huollosta. Kello on ehkä 20:01 iltapäivällä ja se on yhdeltä valmis. Sitten ajelen kotiin ja otetaan semmonen ensipolkaisu-fiilistely tuohon pyörään. Ja sitten kun tästä vähän viikot etenee, niin mä jatkan tätä samaa vlogiepisodin julkaisua jonkunlaisella lenkillä, missä lähdetään johonkin, saa nähdä minne, en tiedä vielä, maantielle tai kevyen liikenteen väylille. Ihan mihin vaan, missä saadaan joku 30-50 kilsaa vähän pidempää polkaisua, tuntuman hakua uuteen kireämpään välitykseen. Ja kuten brevettitapoihin kuuluu, niin käydään reenaamassa kahvijuontia jossakin paikassa, mistä saa kahvia. Noniin, nyt on alla uusi voimansiirto ja on laitettu vähän tuota jarrujakin parempaa säätöön. Katselkaa! – 4218. Mentäisköhän tällä seuraavat 6 tai 7 vuotta? Aika näyttää. Edellä mainittujen komponenttien lisäksi vaihtoon meni myös keskiön laakeri. Sen kun oli sieltä huoltokaveri irrottanut, oli aika hurjan näköinen. Huomaa, että on saatu melkoista suolasohjon kylpyä.
tiedä sitten, olisi se varmaan kestänyt kans, jos olisi vielä nuukana miehenä ajanut monta vuotta, mutta eihän se pahaa tee välillä vähän käyttöpyörää uusia komponentteja laittaa. Tähän muuten pysähyttään kattelemaan, miltä tämä näyttää. Kampisarja Sturmeu Arkher. Uusi yksivaihteisketju. Ja 18 piikkinen takaratas. Ja säädetyt jarrut. On se, kun pyörässä on puhas uusi voimansiirto, aivan iskemätön. Siinä on jotain kaunista. Liikkeelle lähtöhän on raskas kuin mikä. Kiihytykset täytyy tehdä varovaisesti. Hei taas! Eilen oli lauantai pyörähuoltopäivä. Päivä eteenpäin luonnollisesti koittaa sunnuntai. Ei oikeastaan mitään ihmeempää maantielenkkiä tässä tullutkaan speksattua. Eilispäivä oli aurinkoinen. Tämä sunnuntai nousi aika harmaana. No mä päätin sitten, että lähdetään ajamaan hyvin simppeli lenkki täällä tuttuilla baanoilla. Samahan se oikeastaan missä ajelee, kun tuntumaan tähän kuitenkin täytyy haeskella. Tällä nyt on ihan ok kunnossa nämä pyörätiet. Ja missä on jäätä, niin siellä ajellaan sitten varovaisesti. Nastarenkaat alla, vakiovarustus tietynlaisiin talvikeleihin, kun pakkaset ja plusasteet vuorottelevat, syntyy jäätä. Tänne päin tulee eräs tie nimeltä Karhusuon tie, jota aika usein ajelen silloin kun lenkeille lähen monenkin eri suuntaan. Siinä on pieni loiva ylämäki. Tämä oli raskas välitys. Eli hyvästi mäkivälitys 4222. Voi olla, että lenkeillä nähdään tämän kanssa enempi talutteluita tulevaisuudessa. Kun katsellaan tuonne Tuomarikylän suuntaan, sinnekin kartanolle nousee tuo tuttu mukava ylämäki. Käydäpäs ajamassa sekin, kerätään lisää kokemuksia. Horisontissa näen pieniä lapsia. En taida tehdä näyttävää kiihdytystä. Täytyy huomioida muu liikenne. No ehkä siinä on pieni chanssi siihen, että pääsisi kiihdyttämään. Katsotaan. Tämä klassinen temppo, ota vauhtia sinkulalla ennen ylämäkeä. No, nyt me nähdään. Kyllä raskaaksi käy. Ei ollut riittävä vauhti. Ei se mitään. Mä en sitä tiedä, onko muita semmosia talvisinkulaa ihmisiä niin kuin minä, nastarenkaita käyttäviä, jotka ovat tehneet havainnon, että kun ajelee tämmöisillä liukkalla baanoilla, niin se, että välitys on vähän raskaampi, kadenssi matalampi, tekee liukkalla ajosta jotenkin semmoista stabiilimman, rauhallisemman tuntuista kuin että olisi korkeampi kadenssi. Sen mä nyt huomaan ainakin tässä. Niin paljon eroja huomaa, kun monta vuotta ei ollut paljon kevyemmällä. Silti jotenkin tätä kaipailut. Yksivaihteisilla ajelleet ihmiset, jotka on fikseilläkin vetäneet reissujansa, ovat sanoneet, että yksivaihteisella ajaessa jotenkin saavuttaa joku semmoisen mielentilan. Tuntee olevansa yhtä pyörän kanssa ja varsinkin fiksin kanssa saa jotenkin paremman yhteyden siihen maaperään, jolla pyörä liikkuu. Saatan kuvitella, mikä se on se state of mind, joka siinä saavutetaan.
liikkeelle lähdöt on työläitä. Sitten kun haluaa päästä vähän kovempaan nopeuteen, täytyy välillä nousta melkein seisomaan ja käyttää runsaasti energiaa siihen, että saa kiihdytettyä sen haluamansa nopeuden ja sitten toivoa vain, että saa pidettyä vauhdin yllä. Oikeastaan mielenkiintoista ja hauskaa ajatella, miten erilaisia nämä voimansiirtorempat eri fillareissa on. Ralehki, kun tehtiin se voimansiirtoremppa tuossa Syssynmällä, silloin tein havainnon, että semmoisen 20 ajamiseen löytyy vaikka mitä eri vaihdekombinaatioita. Voi tehdä hienosäätöä, että saa kadenssin justiin eikä melkein kohilleen sopivalla välityksellä. Siinä missä taas tähän lätkästään tämä yksi toivottu vaihteistus ja se on siinä. Sen kanssa pärjäillään. Voi että kyllä mä kevättä ootan, että saa tähän ne katorskenit lyö alle. Maantielenkit. Hiekkatiet. Ai. Sinkulalla auringonlaskuun. Tänään ajetaan auringonlasku, kun näin harmaa päivä, mutta haetaan lähikaupasta vähän pannaan ja kahvia ja joku kahvin kanssa syötäväksi sopiva leivonnainen. Kaupan pihalla hauska juttu tuokin, kun siihen osui vanha herrasmies, joka tuli kyselemään tämän pyörän hintaa, paljonko maksoi JNE, kehui designia ja puhelimme myös eilisestä huollosta, mikä tähän tehtiin. Hän kertoi tarinaa, oliko siis hänellä naapurit, jotka on nyt jo eläkkeellä, rikkaita kuin mitkä, ostaneet nuoruudessaan 60-luvulla joku ranskalaiset, olikohan Peugeotit, retkipyörät ja ajaneet niillä niin paljon, että niille oli sitten tullut huoltotarvetta. Vuosikymmeniä myöhemmin ne oli viety sitten johonkin näihin isoihin pyöräliikkeisiin, olivat kierrelleet, että sattuisiko olleen varaosia ja työkaluja ja näin päin pois. Olivat yllättyneet, että aina se ranskalaisessa vehkeessä joku ihan omanlaisensa kierteet ja tarvitaan erikoiset työkalut. Mutta näin. Siinä kun jutusteltiin, niin sitten tarina päättyi siihen, että nämä ranskalaiset vehkeet oli viety samaan paikkaan, missä Ralehkiakin on väännelty ja käännelty ja takahaarukkaa venytetty. Ja oltiin saatu ranskattarit kuntoon. Tarinalla onnellinen loppu. Ranskalaisten pyörien rassaaminen kuulemma ihan oma taiteenlajinsa. Siksi minä suosin brittirunkoja. Siinähän olisi vähän pöytää ja penkkiä. Vuoden toka pyöräilypannaani. Tosi hiljainen päivä tänään. Täällä. Kyllä istuu velotourin muistot lujassa melkein 7 vuoden takaa, kun tuossa on se Pitkäkosken rinnelehtojen suojelualue. Kuninkaantammen tien varressa riukuaita. Siinä semmonen äkkijyrkkä mäki. Piti nostaa seisomaan. Kadenssi kävi lähellä nollaa. Monet tarpeelliset asiat tähän pyöräilyaiheeseen vlogiin liittyen on varmasti tullut sanottua nyt. Kokoava ajatus tähän loppuun.
4222 oli sinällään hyvä. Pyörä on kiva, rungoltaan sopiva, rento vehe. Se houkuttelee ajamaan. No sitten kun laitetaan voimansiirto uusiksi, tekee jotakin, mistä on ollut haavekuva omassa päässään, minkälainen tämän pyörän pitää olla jatkossa, motivoi entistä enempi. Sitten kun tulee kevät ja ennen kaikkea kesä, tähän on laitettu sliksit renkaat talle. Mulla on tallissani siis 2 varten otettavaa maantiekilpapyörän tapaista. Tulee pian runsauden pula. Kummalla brittiläisellä lähdetään liikkeelle, onko Raleigh vai Genesis? No, se kertoo fiilis aina sitten kunkin lenkin alkaessa. Mikä väline valitaan. Ja nyt tilanne on seuraavanlainen, kuunnelkaa tarkkaan. Minun lenkkini alkaa tulee loppuun. Samoin myös tämä pyöräilyaiheinen videon tekele. Ja sinulla ystäväni on elämässäsi semmonen tilanne, että sinä oot jälleen kahtanut yhden pyöräilyaiheeseen videoblogin julkaisuun. Joka kahtelusta minä sinua kovasti kiittelen. Toivotaan iloa ja rauhaa sun päivääsi. Takku varmasti nähdään seuraavalla kerralla jossakin joskus pyöräilyaiheisten